Tää dokka ei vittu tohon savuttaa. Mä oon tuolla tai siellä kolosäätissä siellä oikealla. Ei ollutkaan. Väärää infoa annan. On se sinisessä, se on sinisessä. Se on sinisessä vittu. Kun maistokameroita 3 nykyään, mitä vittua? Kato mitä mä tein tonne. Oota. Mitä sä oikein teit? Voi vittu. Heti kun tän Barbed-videot on tuloa. Ei varmaan tule vittu. Fennerir. Hyvä vittu. I don't need no drones, Vittu mä sanon N-sana. Oh, interrogation. Voi vittu kuka interrogatetaan? Nei, Jeesus Kristus. Juokse. Ei vittu se tulee pankki takalta. Jaka Veera kuolee, imeen vitun mulkkua. Vittu. Mihin sä nyt? Saitille menossa. No. Mitä vittua sä teet? Mitä? Mitä sä teet? Minä? No vittu, mitä te teette? Mitä te teette? No siitä. Mitä? No vittu mä sanon ton klipille. Sä äijä pyöri ihan vitun kovaa tossa. Mitä vittua? Mä vittu latasin sisään. Vittu sä pyörit tuossa saatana ihan saatana kova niinku kuin hyrsy. Sorry. Monty on ping tree. Palo. Oota varo. C4, bro. Go in. Okay, he's low. Fuck me. Guys, push all together. Nice. Ommasessa kulmassa. Valota. Kaidi. Tää! Be clear, come land.